Morjesta päivää kaikille. Jatketaan lisää tätä Resident Evil 4. Täällä oli nyt joku lukittu ovi, mikä on toiselta puolelta lukittu. Tossa oli tossa keskellä toi. Siihen pitää löytää joku juttu, että se saadaan auki. Eli meille sitten jää kun tää yksi ovi, mikä on täällä. Mikäs tässä on tällainen? Sturdy door. Prison perhaps. Ashley on vähän ottanut vahinko. Toivottavasti ei kuukahda. Hello Herbie, se on aina hyvä. Meillä on tuo Max Heltti noussut ihan kivasti. Tää prison key. Tässä on tällainen. Tää on vähän yllättänyt, mutta tää oli tää niinku, tässä pelissä on kaksi vaikeusastetta, niin tää oli tää nyt tää normaali, mikä on niistä niinku kahdesta se vaikein. Tää tässä on niinku kaksi vaikeusastetta, niin tää linnamesta, niin tää alkaa vasta tuntuu niinku mulle niinku ollu vähän sellainen haastavampi. Että se alku ei ollut niin paha. Wait. Mutta täällä on niinku sellainen, että on tullut näitä kuolemia ihan, ja se edellinen kohta oli sellainen, että täällä on joku tällainen. No sehän on kivan näkön. Eikä se nyt herää siitä. Mistä on mitten ne liekit? Mulla oli vähän kiire, niin mä tulin noin. Oi saatana, se tulee sieltä. Mä voidaan tehdä paljon tämmösiä herpeä erilaisia. Okei, sehän jumiin nyt. Sehän ampuu sitä nyt. Siellä on tommonen joku heikko kohta tossa selässä. Oh fuck. Se oli tarvokasta myös. Se oli vähän huono. No niin, se osui paremmin. Meni vähän huikeeseen. No tää oli ihan hyvä. Oh, oh fuck! Musta tuntuu, että toi on aika vaarallinen kaveri. Pitäis jotenkin päästä sen selkään niinku. Jos me kierretään täällä. Tai sitten se veti nyt sen juoksuiskun, niin siinä pääsee vissiin sen selän taakse, kun se törmää tuohon seinään. Onks tää nyt vähän tällä joku minibossa tai joku? Se on vähän kömpelää ainakin, mutta kauhean. Apua! No voi edetä. Mä arvasin, että se on vaarallinen. Joo, ja tätä myös meinasin, että tää on aika... Wait. Aika vaikea ollut. Tai ei nyt ole vaikea, mutta tässä näitä kuolemia tulee välillä. Onko tuossa mikäkään näillä kelloilla niinku virka? Pitäisikö se laittaa niinku törmäämään niitä? Kokeillaan. Oh fuck. Ai mitä? Tykkääköhän se tosta? Se on joku ton niinku... Se houkuttelee ton tai jotain. Ei se nyt ihan kauheasti se. Ai se jotenkin niinku sitä kellosta meni se taas. Ei vittu, toi Ashley on nyt ton toisen kellon luona tuon. Ah, toi on joku kiinni. Otas Ashley nyt tänne. Mä yritän tätä toista kelloa nyt saada. Ei vittu, mä en saanut sinne. Pitääkö sitä amputtaa jotain, niin se... Jos se houku... Ei saatana. Ammu se kello. Noni. Se oli lähellä. Okei, tossa on niinku tommonen, että kelloja voi...
Niin tästä voisi päätellä, että nämä viholliset on, niin ne on niinku sokeita. Että se niinku tavallaan, no nyt me päästetään tää. Ja nämä on tosi pahoja, iskee ihan sikana, mutta nämä on niinku ilmeisesti sokeita, että nämä vähän niinku kuulon perusteella menee. Sen takia nämä on tällaisia. Jos mä oon ihan paikalla, niin se ei varmaan tiedä, missä mä niinku oon. Jos mä hiivin tälle. No nyt se vähän koortuu vissiin jotain. Okei. Noniin. Okei, ne on aika helppoja, kun noin niinku tajuaa. Tajua, että ne on niinku oikeesti sokeita. No se siinä voinut niinku ajatella, kun siellä oli ne silmät ommeltu sillä kiinni. Noniin. Se meni parempi. Menetinkö mä mitään helttiä tässä? Nyt on paljon helttiä kaikkea. Nyt on paljon niinku erilaisia herpejä. Voitais vaihtaa tää käyttöön. Matador. Tuossa oli joku tollanen. Meillä oli noita lamppuja ollut aiemminkin tässä pelissä. Siellä oli siellä sellainen yksi mökki, missä oltiin aiemmin. Joo, tossa on toi, missä näkyy meidän heltit, niin tossa on tollanen Ashleyn kohdalla tollanen, missä on kaksi. Siitä näkee. Tässä on joku faili. Voitte paussata tän, jos haluatte lukea. Tossa oli ilmeisesti siitä niinku siitä vastalääkkeestä jotain. Okei. Okay. Näillä on niinku crossbowit, nää. Äkkiä. Sehän meni hyvin. Tää on ollut kyllä hyvä pistoola, vaan tästä pistoola on sitten ollut ihan... Ehkä vois ostaa tähän sitä, että saas vähän enemmän niinku... Tätä lippaan kokoa. Mutta tää 10 menee aika tässä osassa aika nopeasti. Tästähän on. No mikä helvetin vastaa, että tää nyt on. Mä taas äsli tänne kulmaani. Nyt on kyllä sellainen jengi taas. Yritetään vaan nyt tota äsliitä napata. Tää toimii ihan hyvin näitä kilpineen tuomasta. Voidaan vaihtaa. Jeesus, mikä jengi. Holy shit. Se on varmaan hyvä se sniperkin näihin. Kokeillaan sitä. Älä nyt sitä Ashleytä yritä. Mitä helvettä? Tässä on noin kahteen samaan aikaan. Äläs nyt sitä Ashleytä, perhana. Se oli virhe. Mä ajattelin, että meinaako se sen tappaa, mutta ne yrittää niinku sijaitata siihen. Ja sit jos ne heittää jotain pommeja, granaatteja tai semmoisia.
Sitten saattaa tappaa ton Ashleyn vai, mutta nähtävästi ei yleisesti niin yritä sitä tappaa, että se yleensä menetään se helttiä. Mä kyllä siinä saa aika kriitti tyyppejä. Mä hommituis tähän. Nyt onko vähän rauhoittuutta. Täällä on nää yksi tällainen tyyppi. Hyvä se sitä yrittää, sitä Ashleyt. Itse mikä höllä. Siihen vähän kungfuuta. Oi vittu, siltä tuli tällainen. Yksi panos roskii, kun painoin väärään nappulaa vaikka. No joo. 50 ja mitä 18 panostus ylimääräisenä. Pistooli on aika paljon. Tätä ei saa auki. Jostain syystä se tekee erilaisen niinku... Se ei tee näihin sitä semmoista kung-fu-potkua, semmoista roundhouse. Ei se roundhouse-kikkiä, mutta sellainen. Mikä se teki siinä alussa, kun ampui alkoi. Mutta se tekee tommosen suplex-jutu. Vähän erikoista. Mä tykkäsin sitä edellisestä potkusta paremmin. Sillä sai tönittyä niinku niitä muita vihollisia. Kai me sit tänne pitää mennä. Aa, niin tässä pitää varmaan olla jättää tässä tää Ashleyn niinku seisomaan tuohon. Sitten äijä tulee lisää. Äänet kuuluu jo. Ei saa. Sitten saa jotain. Itse palottaa, kun mä en tiedä, että onko mun takana noita tyyppejä. Ei saatana! Mistä se tuli? Come on! Mä katsoin just, että siellä ei ollut ketään sieltä. Mä menen tulla kokonaan uudestaan pelaamaan. Annan yhden heltin sinne Ashleylle. Tuo voisi olla tollanen. Sehän meni hyvin. Tää rifle on varmaan ihan ok tässä. Hei, mitä helvettiä nyt?
ne oli ihan... Mistä toi? Noi tulee nää kilpityypit tästä ihan tyhjästä aina. Special dudes. Vitsi, nää tulee aina ihan randomisti nää. Ei herra. Oi, se on niin paha ollut, kun mä ajattelin. Ei vittu sitten. No joo, toi toimii hyvin noin. Kai se pitää hiilaa tota Ashleyä, kun mä en halua, että se kuolee. Taas jotenkin ihan randomisti. Mulla on noita heiltä jäänyt sen verran. Wait. Mulla on varmaan nyt tullut enemmän niinku, tai paljon enemmän niinku näitä tässä pelissä, niin game overeita tavallaan tohon, kun toi äsken kuolee. Ja siihen, että mä ite kuolisin. Kyllä, se oli lähellä. Ei kuulu noita rukousääniä. Hän menisi varmaan tuolla pistoolillakin. Mitä 15 panosta ja se ekstra? Okei. Tää on vähän pahempi tyyppi tääkin. Ei vittu, tossa on tollanen taas. Et on nyt tosissas. Mistä toi nyt tuli taas? Tunaa perseestä on kilpeä. Oh, jaa. Sitä Ashley on niinku ihan... Otetaan se tonne nurkkaan. Täällä ei mitään roskista, minne ton vois laittaa piilu. Taisiko loppuun kaikki viholliset? Ja tuolla oli joku tolle, mitä onks tuolla? Onks sieltä sai sen joku timaati? Otetaan sen vielä. Joo, nää viholliset niinku mulle
oikein pärjätä mua saa tapettua, mutta ne tappaa toi Ashley aina. Mä laitan Ashley tohon joo. Tietenkin. Ja mitä tästä nyt tapahtuu tästä? Ai niin toi kääntyy toi silta. Niin... Tossa kun se on alkanut ite kääntää tota vipua, niin varmaan tappanut tuo Ashley sillä. No niin, saatais kun mä Ashley niin on ne... Hetki, täällä on joku ovi. Ehkä mä otan Ashleyn tän. Wait. Tää just... Tää vaan kattoo, että ne ei mene tonne huoneeseen ne tyypit. Käyn nopeasti tää. Kyllä sitä huuto. Tulee se liian help. Tää on kyllä ihan hienon näköinen mesto tää alue siis. Tulee ihan niin sellainen mieleen sellainen fantasia alue mesta niin kuin. Et tiedä, mites tonne ylös nyt pääsee. Onko täällä nyt joku, minkä mä missään? Tuolla on yksi viipu, ei sinne pääse sinne ylös. Ja sitten mä oon ihan sokea nyt. Follow me. Ei täällä kyllä mitään vihollisia ollut. Onko täällä nyt jotain, joku juttu sitten, mitä mä en nyt tehnyt? Pitääkö tuossa alhaalla sit kääntää? Mutta se mun mielestä laskee vaan ton sillalla. Se on sitä karttua. Joka ei tätä edes voi kääntää ennen. Tää on kyllä tosi outo juttu. Joo, hyvä pointti. Eikö pitääkö sitä ampua sitten? Heistä voi ampua. Onko tässä sitten niinku Ashleyn kanssa? Aa! Niin joo, tässä oli tällainen piggyback juttu. Mä en pystynyt, kun mä en ollut messissä se. Watch out for me! Noniin. Nyt pitää tätä tosit suojelu. Saa ihan hyvä kaupa. Ui saatana. Ei vaikka mä luulen tää pystyy. Ei. Ampu. Ei! Ai kun mä luulin tästä takaa. Ashley juokse! Ei vittu tuolta tulee nyt tyypit vastaan sinne. Ei! Apo! Tuli toi ystävä kylmäs. Hyvä. Ei saatana! Ei perse! Tää on yllättävän vaikee, kyllä koko ajan jotain niinku... Oh.
oh fuck, vittu jos mä en ota koko mesta uudestaan. Oh, sentään, että tässä oli checkpoint. Joo, nähtävästi tässä tulee niin kuin joka kohdassa kuolemi. Tää on aika yllättävän vaikea kyllä ollut. Yritetään vyökerä. Tulee vähän pidempi osio tästä, mutta... Ajattis tulis joku tallennuskohta tai joku silloin. Watch out for me. Mä niin tuu näin, mulla on skippa. Ja mä voin niinku... Itse mä oisin ollu ihan fine, mutta tuli toi soihtu tohon eteen. Niin... Okay. No nyt tää on mun mielestä ihan huomattavasti. Näitä vihollisia on paljon vähemmän nyt tässä. Tuolta tulee se toi tyyppi tulee äsken. Laitaan siihen pistooliin nyt. Pelottavia nää rukousäänet. Manaukset. Very creepy. Joo. Catch. Pitäis haulikolla olla matos. Mitä helvettiä nyt te? Mä luulen, että tohon tuli, kun se meni silleen kyyry, että se voi mennä kikkaamaan. Tää oli ihan tyhmä. Ehkä mä käytän Ashleytä. Joo, se saa nyt vähän enemmän luokseen. Oi voi, vitsi näytti, meni niin hyvin, että toi on... Kummatkin menetettiin toi Ashley ja minä. Ai mehän voidaan mennä sinne, missä tänne. Kiinnostaa nyt tutkii nää kulmat, näissä saattaa olla jotain panoksia tai jotain. Hei, Marshall on tää save-paikka. Noni, ja mikäs tää on? Hoppen. Ja täällä on kuin toinen Marshall. Aika jännä. Mitäs sä teet? Target practice.
Ai niin, tässä on tää tällainen joku ampumapeli juttu. Okei, pitää sitäkin tehdä sitten varmaan. Ja mitä lopetaan tää osio, ollaankin pelattu puoli tuntia, tuli vähän pidemmät sessiot, kun kuoltiinkin pari kertaa tossa. Ja... tää on kyllä ollut... tää on vähän vaikea. Mikäs tää on? Katsotaan tää. Se on vaan tollanen. Paskaks vaan. Ja siellä oli pelkkä granaatti. Olipas. Tee mitään. Jatketaan seuraavan kerran lisää ja kiitos kun katselitte, jos oli hauska video, niin tykätkää, ei mennyt nyt ihan ammattimaisen jälkeen tää osio, taisi vissi itseasiassa 3 kuolemaa tulla yhteensä, mutta tässä on nyt tullut viime aikoina aika paljon, että toi Ashley kuolee aika helposti, näin. Mutta ei siinä mitään, seuraavaan kertaan, moi moi.